Hiilijalanjälkilaskuri broilertiloille hanke lähti liikkeelle halusta tutkia tarkemmin tuotteiden hiilijalanjälkimerkkejä ja kauppojen tarjoamia hiilijalanjälkilaskureita. Mikä on totuus niiden takana? Atriat, Arehu, Etelä-Pohjanmaan broileryrittäjät, kaikki nämä kiinnostuu tästä meidän ideasta. Tämä oli aika luonnollista sikäli, että ilmastoasiat on niin kuin nykyään luontainen osa ruoantuotantoa ja jalostusta. Ja päädyttiin sitten tässä hankkeessa kehittämään nimenomaan niin kuin broilerkasvatustilojen käyttöön soveltuvaa laskuria. Ja tavoitteena oli, että saataisiin se broilerkilon hiilijalanjälki selville, mutta että sen lisäksi niin kuin tuottajat saisivat työkalun, jolloin ne voisivat vähän laskea mahdollisten investointien vaikutusta siihen hiilijalanjälkeen. Eli esimerkiksi, että jos tuotantohallien valaistus vaihdetaan niin kuin LED-valaistukseen, niin minkä näköiset vaikutukset sillä olisi sitten siihen broilerkilon hiilijalanjälkeen. No, itse laskurin lisäksi sitten tässä projektissa toteutettiin myös kaksi kuluttajakyselyä, jolla selvitettiin sitten kuluttajille suunnattujen näiden hiilijalanjälkilaskureiden ja sitten tällaisten elintarvikkeissa olevien hiilijalanjälkimerkkien niin kuin, suhtautumista näihin merkkeihin ja laskureihin. Ja tavoitteena oli sitten niin kuin ylipäätään siinä, että pohditaan, että miten tarpeellisia tällaiset merkit olisi ja minkä näköisiä ne voisi olla ulkoasultaan ja mitä mahdollisesti kuluttajat olisi niitä valmiita edes maksamaan. No, tämä laadittu laskuri, mikä me saatiin lopputuloksena tästä projektista, niin se on yleisesti tulossa saataville tuonne SEAMKin kotisivuille, niin kenen tahansa käyttöön, ja Atria ja Arehut jakaa sitten tätä omille yhteistyötiloilleen. Ja näistä kuluttajakyselyn tuloksista, niin niistä on julkaistu muun muassa SEAMKin julkaisusarjassa, jota on myöskin saatavissa SEAMKin nettisivujen kautta.